Kilpailussa mukana Ramirent. Kotikatsomon eväät tarjoaa Kotipizza. Tervetuloa takaisin seuraamaan Prodigy Pro Tourin Kuopion osakilpailua. Luta, kato, kun oli vaikea sana. Kilpailua. Noni, sieltä se löytyy. Tosiaan äsken näit naisten etuysin ja nyt päästäänkin sitten takaysin pariin. Selostamossa löytyy tuttu duo Hakulinen et Länsiö. Näin on. Duon kakkosparikin täällä innolla odottaa Back Ninen tuloksia. Joo, siellä. Eve paino pitkää paari putkea, mutta sai sitten napattua etuisin viimeiselle väylälle pöydin, jolla sitten meni hennasta ohi ja pitää siellä parin heiton kaulaa. Joo, tässä on tämmöiset kaksinkamppailuparit, Henna ja Eve ja Anna-Kaisa ja Maija. Ja tosiaan toi Back Nine on tilastojen mukaan vähän armollisempi, että siellä varmaan tulee pikkasen enemmän birdejä kuin tuossa Front Ninella. Kyllä. Sitten siirrytään väylälle 10, joka on 107 metrinen par 3. Alamäkeen heitellään. OB:ta löytyy tuttuun tapaan kummaltakin puolelta ja aika läheltä sieltä korin takaa. Että taas on se vauhtikontrolli tarkkaa tässä väylässä. Joo, ja jälleen kerran kori on tuommoisessa mäessä, mikä tekee puttaamisesta taas aika paljon vaikeampaa. Ja sitten se tekee myöskin avausheittämistä vaikeampaa, koska sitä rupeaa miettimään jo siinä tiillä, että ai niin, mihin tämä pitää nyt laittaa sitä, ettei joudu puttaamaan alamäkeen, niin kuin Eve nyt joutuu. Joo, tässä nyt on vaihtoehto, että joko lähtee päkkärillä täältä, mistä Anna-Kaisa heittää. Just tuollaista korkeata, mikä toivotaan, että stoppaa sinne. Tai sitten kämmeneltä samanlaista ideaa. Joo, kämmenellä on tietysti vähän enemmän tilaa tuolla ja siihen voi laskea pienet skipitkin mukaan. Nyt oli kyllä Hennalta. Näytti totaaliselta epäonnistumiselta, mutta ilmeisen hyvä lopputulos. Joo, taisteli sieltä Joo, läpi. Huono heitto, hyvä lopputulos. Tai ehkä hän on, ehkä hän haki tuolta tolpan oikealta puolelta, kukas tietää. Ja sieltä Maija lähti kanssa sitten kämmen peliä. Pientä jännäputtia siihenkin jää kyllä. No ja nyt oli semmoinen layup, mitä aina pitääkin hakea. Eli sellainen, että ei varmastikaan osu koriin. Heti kun osuu koriin tuossa huonosti, niin se on taas morjensta ja altista jatko. Tuossa on semmoinen mäki kuitenkin, että tuossakin on nähty rolleja, tosi ikäviä rolleja. Joo, se oli se Hennan heitto jo nyt sen verran sivu, että tuolta sai vähän turvallisemmin yrittää kuitenkin sitä birdiä vielä. Joo, näytti kyllä epävarmalta tuo putti. Vähän semmoiselta, että siinä oli pikkasen varmistelua taas, että joko menee sisään tai sitten kokonaan ohi. Mieluummin ohi. Noin. Eveltä tosi kylmäpäinen putti. Noin, Eve ja kyllä, ja pöydijuna jatkaa kulkua. Joo, toinen peräkkäin. Evellähän on ihan kovaa kierrosta nyt tulossa. Ei ole siis ainuttakaan bogia vielä tähän mennessä. Ja se on oikeasti kova suoritus. Tuo Front Nine on nimittäin todella petollinen. Se on ihan totta. Sitten tullaan hetkeksi metsään väylälle 11,85 metrinen par 3. Ja niin kuin näkyy, niin kivikkoinen on maasto ja puita on paljon. Ja tuohon täytyisi saada putteri laskeutumaan tuohon hiukan ennen koria ja sitten pikkasen jo toivotaan, että se jää tähän hyville paikoille, eikä ota mitään ikävää rollia, mutta ei tonnekaan, tosiaan ei kannata ihan hirveän hanaa lähteä paiskumaan. Joo, toi greeni on vähän tommonen lauantai, lotto ja jokeri, että kun siihen osuu, niin ei koskaan voi tietää, mihin kiekko lopulta päätyy, että siellä on juurakkoa ja kantoa ja sitten tietysti vielä mäki.
siihen ei hirveästi voi enää itse vaikuttaa sen jälkeen, kun kiekko on lähtenyt kädestä, että missä kiekko lopulta on sitten, vaikka olisi hyväkin heitto. Ja tämä väylä on ollut tällä kierroksilla naisille toisiksi helpoin väylä. Tämä on pelattu 2,8 keskiarvolla. Olipa ystävällismieliset. Nyt tulee. Olin sanomassa, että pomppu, mutta niitä tulikin sitten lisää ja vielä lisää. Mutta hyvälle paikalle näytti jäävä. Joo, ei niitä puita kannata turhaan halailla. Että kyllä ne yleensä palkitsee, kun niille on vain ystävällinen. Jotenkin vähän tuossa Hennan drivissa nyt näyttää, että kaikki jää pikkasen käteen nyt ja ne menee liikaa tonne oikealle. Tuo äskeinenkin drive ihan selkeästi jäi lapaseen. Ja... No, olisiko siinä jotain ylimääräistä yrittämistä, että lähtee tekemään kädellä hirveästi hommia ja sitten se aukeaa tuonne vähän liian tiukasti oikealle ja kroppa jää paikalleen. Tuossa ainakin näytti tuolla tila siltä, että kroppa ei oikein seurannut mukana ja sitten se yleensä tapahtuu se, että tulee niin sanottu grip lock. Tästä olisi nyt hyvä ottaa kuitenkin se birdi pois, mutta ikävästi liian ylös oikein. Joo, oishan siinä ollut tarjolla. Ensi kerralla. Ehkä se oli Hennalle sellainen, että ei viitti tosta nyt ottaa, kun sai niin kauhealla tuurilla sen tulemaan tohon noin. Näin on. Otetaan pelkästään taitobirdi vastaan. Jep. Eihän se hirveän huono putti ollut loppujen lopuksi, tollasetkin voi ihan helposti jäädäkin, että toi nyt oli ehkä vähän liian ylös vaan toi Hennan putti. Hyvänä päivänä nojaa. Kyllä, väylä 12, 221 metrinen par 4 ja tässähän oli tosiaan tällä ykköskierroksella tää hauska tilastojuttu, että tämä on ollut naisille vaikein väylä 4,9 keskiarvolla, eli 0,9 yli paarin. Ja tämä on samalla ollut miehille helpoin väylä 3,71 keskiarvolla. Tässä se heittopituus alkaa näkymään kyllä tällä väylällä. Joo, just tällä väylällä se näkyy. Ja kun tuossa on toi väliautti, niin miehelle se on itse asiassa aika helppo, kun he saa heittää aika kovaa tämän avauksen, niin sitten se väliautti ei enää juuri lainkaan peliin. Mutta sitten jos rupeaa tässä seiftaamaan avausta ja jättää vajaaksi, niin sitten se väliautti tulee heti peliin. Hyvä, hieno. Se oli hieno avaus. Oli todella hieno avaus. Se oli optimaalisen korkuinen. Ei ole tääkään ihan kehno. Anna-Kaisankin. Ei todellakaan, hienosti tulee sieltä. Joo. Tuolta on hyvä jatkaa, pääsee olemaan koko ajan ton pelialueen sisäpuolella, eikä tarvi oikaista auton yli luultavasti. Nyt on Hennalla hyvä avaus. Pitkä hysäri. Huhhuh. Ja just siihen metsäreunaan, mistä pääsee tarvittaessa heittämään jopa koko matka inboundsi yli, jos siltä tuntuu. Tämän täytyisi tulla nyt kyllä asemalle aika kovaa. Tulee ja pysyy sisällä. Tulee. Kyllä. Joo, hienoja avauksia naiselta. Joo, tässä oli kyllä. Nämä avaukset eivät ainakaan vielä selitä sitä, että sitä tilastoeroa. Mutta tässä nyt tulee tämä väliautti, joka on ihan selvästi enemmän pelissä sitten, jos avaukset jää lyhyemmäksi. Nyt on tarjolla kyllä. Se tuli, hyvin tuli. Joo, nyt olisi se Hennan birdi tarjolla. Ai, pysyykö? Pysyy.
No toi on hankala toi kakkoseitto tossa. Siinä täytyy vielä kuitenkin kontrolloida sitä, että se ei saa mennä yhtään liian pitkälle ja tuollakin kova maasto, mutta niin kuin tossa nyt Maijakin näyttää, niin eipä se kauhean vaikeaa tunnu olevan. Joo, ja Maijan lähärit on ollut kyllä tällä kierroksella hyviä, niin kuin tuossa front naidellakin todettiin monta kertaa, että on ne pehmeitä. Nyt menee kyllä taas Annakaisella vähän vaikeaksi. Se lähtee helposti kertautumaan, kun tulee yksi kehno heitto, niin sitten se toinen ei olekaan enää niin epätodennäköinen. Joo, siinä nyt no Evelle jäi pikkasen puttia siihen vielä. Olipa vähän löysän näköinen heitto kaikkinensa. He nautti nyt tärkeän birdin tähän väylään. Ja Eveä kiinni. Kuitenkin täytyy muistaa, että tässä on tämä tuttu kilpakaksikko Henna ja Eve, ja nyt se vähän tasoittu taas. Joo, ei ole enää kahden heiton ero. Sitten siirrytäänkin tälle lopun metsäosuudelle, eli väylä 13, 84 metrinen par 3, ja aika tiukkaan metsäränniin lähdetään avausta pelaamaan, ja niin kuin todettua, niin ylämäki kyllä sinne saa aika hyvin poveria laittaa. Joo, 84 metriä ei kerro koko totuutta, toi on ylämäkeen koko ajan, ja sitten tuossa on myös toi tiukka aukko, mihin on vähän pakko heittää aika paljon kovempaa kuin normaalisti, niin kun tässä lähdetään driveria paistumaan. Nyt oli upea, huhhuh. Joo, Henna vähän sisuuntui, kun pohdittiin, että mikä se on drivissa pielessä, niin ei mikään. Ei mikään. Oli Maijalta mun mielestä vähän outo ratkaisu heittää forea tohon, mutta ehkä hän ajatteli sillä osuvansa helpommin tohon aukkoon. Ei siellä Eve jäänyt kyllä Hennalle yhtään kakkoseksi, tuli kans tosi hieno samoille etäisyyksille. Niin, nyt näytetään ne paikallislinjat. Annakaiselle nyt vähän vaikeudet vaan jatkuu. Tää voi nyt sitten ottaa kokemuksena ja opettavaisena sellaisena. Videokortissa pitää pelata pari kertaa ainakin ennen kuin siellä oppii pelaamaan ilman, että kameroita jännittää sen pisarankaan vertaan. No kyllä se nyt joka heitolla tuntuu vähän puut kolisevan ja se tuo kyllä lukua nyt tältä väylältä. Ja Maijakin joutuu nyt tyytymään bogiin tässä sinänsä helpolla väylällä, mutta ei yksikään metsäväylä loppujen lopuksi ole helppo. Koska nuo puut, niin ne on arvaamattomia. Ne tulee eteen, yllättäen. Sitten on näkymättömiä oksia ja kaikkia sellaisia, mihin ei pysty yhtään varautumaan. Kyllä, ja nyt kun tullaan vielä tuolta avoimelta, niin tää on taas ihan eri homma nyt sitten yhtäkkiä laittaakin se drive tosi paljon pienempiin aukkoihin. Avoimella on saanut vähän hakea leveitä linjoja, ja nyt täytyisi vaan sitten sitä luotisuoraa saada täällä metässä painettua. Joo, kyllähän se on vähän eri peli toi metsägolfi, on sitten peltogolfi. Se on mun mielestä mukavaa, että tää puijonrata tarjoaa kumpaakin yllin kyllin.
Väylä 14, par 3, 76 metriä. Tuossa oli oikealla mandomerkki, minkä ohi lennettiin. Ja väylä lievästi taittelee tähän oikeaan suuntaan. Eli nyt täytyisi hakea sellaisella hippasen ylivakaalla kiekolla antsaa tohon, mikä palauttelisi sitten korille. Sellaista sieltä näytti, että Henna lähtee hakemaan, mutta vähän tiukka linja. Joo, tää, vaikka tämä väylä taittaa oikealle, niin tämä ei missään nimessä ole fore-väylä. Et se on kuitenkin vähän eri heitto sitten heittää tuommoista ylikääntävää putteria kuin forea. On paljon enemmän tilaa kuin heittää backhandilla ja kääntää yli kuin että forella ja sitten antaa feidata oikealle. Sieltä saatiin Heveltä täydellinen avaus sinne ja Maijalta nyt vähän lipsahti ja näköjään Annakaan se taistelee sieltä läpi paikallislinjaa. Joo, toi oli tommonen neulan silmän kokoinen aukko, johon hän sattui osumaan. Tai ehkä hän haki sieltä. Jättää vähän ikävän putin vielä itselleen. Hennake, tuosta varmaan semmoinen 7 metriä. Ja mä oletan, että jalkojakaan ei saa ihan mieleen siinä asentoihin. Niin se joutuu vähän taistelemaan vielä kolmosta. Ja se meni noin kauas. Yli 10-metrinen putti oli. Joo, tässä olisi nyt sitten Evellä tarjolla, jos saa birdin, niin otetaan taas pari heittoa. Joo, ja katsopa vaan tulosta -4. Ei ole ihan kehno tulos se. Huhu. Ja tuota, bogey free. Ei missään nimessä. Joo. Oi. Siinä oli kyllä liimaa näpeissä vähän liikaa ja yläkulmasta se tällä kertaa otti. Ihan saman näköinen putti kuin tuossa aikaisemmin. Mikä Henna tuhras tuosta 5 metristä, niin tällä kertaa se sitten meni. Sitten siirrytään väylälle 15, 69 metrin par 3. Siinä oli taas Mando tällä kertaa vasemmalla puolella ja tänne vasuriinsa taittelee, korja on pikkasen viety viime vuodesta eteenpäin. Että sinne saa aika korkeata haiseria heittää, mikä täytyy sitten kuitenkin jäädä tuohon kummulle, ettei liian pitkäksi saa vetää sieltä. On ikävä puttailla takaisinpäin. No, tässä melkein pitää vähän jättää myöskin skippien varaan tuota loppua. Ei mielellään ihan pitkäksikään heitä. Maijalla on ihan hyvän näköinen. Hetken aikaa näytti hyvältä, mutta se oli sitten liian pitkä. Pitää aikaisemmin lähteä taittamaan vasemmalla. Vähän kaikilla tulee nyt sinne pikkasen liian pitkälle ja kolisee ne ulkoreunan puut siellä. Mä luulen, että Henna pääsee kuitenkin kurkkimaan tuota birdie-paikkaa. Jotenkin tuon äskeisen bogin jälkeen mä luulen, että Henna todella tarvitsisi se birdin, jos ei tuloksen kannalta, niin ainakin henkisen hyvinvoinnin kannalta. Että saa mahdollisimman nopeasti kuitattua tuolta toi punaiset plussat vihreän puolelle. Me pelaa sieltä järkevästi vaan lähärin korin alle ja pelataan paari, ei riskeerata. Ei oteta sitä yhtä bogia nyt tähän kierrokseen. Joo, se olisi ollut ihan tyhmä yritys tolle korin paikalle. Ja jos, se on tärkeää tietää, että jos oma putti tuntuu siltä, että ei näe nyt uppoa, niin turha sitä on ruveta
taistelemaan sitä ajatusta vastaankaan. Oho, tyytyy no, Hennäkin vaan. Ilmeisesti just sitä, mitä mä äsken sanoin, että onhan toi nyt ollut tosi epävarma olosta toi Hennan puuttaaminen. Et jos se tuntuu siltä, että ei tää ole kuitenkaan menossa, niin se mieluummin ottaa kolmosen, kun lähtee sitten tekemään puuttirallia omaksi ja kaikkien muiden piinaksi. Väylä 16, 110 metrinen par 3 ja jyrkkään ylämäkeen heitetään. Nyt saa laittaa kaikki poverit taakse, kun tänne lähdetään pelailemaan. Jos jää vajaaksi, niin ei toi lähäri nyt maailman helpoin ole kuitenkaan. Että sinne, siellä on OP takana, että sinnekin täytyy vähän katella sitä vauhtia. Erittäin hyvän näköinen heitto. Ehkä pikkasen liian aikaisin lähtee taittamaan takaisin vasemmalle, mutta toi on hyvä paikka. Even jatkaa bogey-free rundinsa metsästämistä. Ei sitten birdita luultavasti oteta, mutta bogia tuskin tulee tuollaiselta paikalta, jos pelaa fiksusti vaan. Tosi hyvän näköinen heitto myöskin Hennalta. Olisi saanut taittaa pikkasen enemmän oikealle, mutta toi on kyllä maailmanluokan drive. On ehdottomasti. Sitä on kyllä hieno seurata tuota Hennan draivaamista. Se tuntuu, että se kehittyy koko ajan. Aina tulee lisämittaa vaan. Joo, tuommoista sähäkkyyttä siinä on. Ja sillähän se kiekko lentää, kun heittää sähäkästi. Joo, Anna-Kaisaki nyt saa taistella itselleen tuota bogia. Ja vaikka Maija tuossa ehti vähän huudahtaa, niin että ei, niin eihän tuo nyt ihan huono. Tietysti jos on epävarma fiilis putissa, niin silloin ne 5-metristäkin tuntuu siltä, että olipa huono lähestyminen, mutta ei se nyt oikeasti niin huono ollut. Täällä Hennalla pientä yritystä pääsee. Pikkasen matalaksi jäi. Joo, mutta onneksi tuohon saa aika vapautuneesti yrittää tuohon ylämäkeen, että siitä ei ainakaan pitkäksi voi heittää. Ja hyvä kolmonen Maijalta. Näin päästään sitten toiseksi viimeiselle väylälle, 78 metrinen par 3 ja siitä avoimelta heitetään tänne metsäränniin ja kori onkin täällä taas kummun päällä. Se on vaikeus nyt siitä, että toi metsäränni alkaa sen verran kaukaa, että siihen vähän täytyy tähtäillä täältä tiiltä. Osuuko? Ei osunut aukkoon, mutta puuhun kylläkin. No. Mua nyt jännittää toi heitto, koska mä todella haluan, että Evelina saa sen bogey-freensä ja toi ei ole kuitenkaan ihan vielä itsestään selvä paikka. Joo, se on hyvä, että tässä on nyt muutakin jännitettävää kuin itse kisatulokset. Toi on tosiaan toi Even tämän hetken linja, että bogey-freelle ollaan menty. Että jos sen saa pidettyä loppuun asti, niin se itsessään on jo kova suoritus. Nyt Hennalla vähän lipsahtaa sitten toi heitto taas puolestaan. Että se on tosi hyviä, tosi sähköitä, kauneita driveja ollut, mutta sitten välillä tulee tollaisia lipsahduksia ja sitten siellä oli se yksi grippari, joka ei onneksi johtanut katastrofiin laisinkaan, vaan itse asiassa ihan hyvää heittoa.
Mutta vähän tuommoista epävarmuutta on ollut nyt tällä ruudilla havaittavissa. No, on siinä onneksi aika hyvä kokoinen aukko kuitenkin. Sanoi, että ei, ja eihän tuohon nyt ihan tyytyväinen voi kyllä olla. Aika pitkä putti jää vielä kyllä. Mut nyt on tärkeää, että Evelina unohtaa sen, että tässä on jotain bogifriitä tekemässä, vaan heitto kerrallaan. Tämä on ihan yhtä arvokas kuin kaikki muutkin putit ja muutkin heitot. Kyllä siinä kuitenkin on 4 heiton kaula tällä hetkellä, että eipä se siitä, jos siitä yksi lähtee pois, niin vielä on aika turvallinen johto. Joo, kuitenkin. Kyllä se bogifri olisi aika komea juttu. No, sehän jatkuu. No sinnehän se menee. Ja pitkä putti. Hyvä putti myöskin Hennalta. Saa siihen. Ei ole ollut ihan helppo kierros Hennallekaan noiden puttien osalta, niin jokainen tollainen sisään mennyt 6-7 metrinen on todella tärkeä ja jatkon kannalta merkityksellinen. Mystisen 8.8. teaserin jälkeen päästään 18 väylälle, joka on 150 metrinen par 4. Eka tosta aukosta pelataan tänne avoimelle ja täällä sitten OP:n saattelemana tullaan korille, mitä on viety viime vuodesta vielä 10 metriä edespäin. Mutta haastavinta tässä on nyt toi, että aukosta pitäisi päästä pihalle, mutta ei liian pitkälle. Joo, mä jäin miettimään, mikä toi 88, joku Blair Witch Project sieltä varmaan tulee. Piti laittaa valot päälle kotona. Pakko olla. Se on nyt, ei saada unta ennen kuin se päivä koittaa. Hyvin tulee, Maija. Eve avasi ihan täydellisesti sinne kanssa. Ollaan hyvillä paikoilla. Mutta täysin tehtävissä vielä birditkin. Aika uskaliaasti Anheuserilla, mutta sen verran matalana, että ei mitään hätää. Se on tärkeää, että toi Antsa saadaan todella menemään tuonne oikealle, että se ei sitten kyllä palauta pisaraakaan, koska muuten ollaan ovella ja pitkällä. Hina jää matalaksi Anna-Kaisankin jatkoheitto siitä ja katsotaan nyt, kun Maijalla ainakin sellainen suunta, että nyt lähdetään korille. Joo, pelaamaan. Joo, riski alttiisti vaan autin yli, mutta eipä mitään hätää, siitä jää semmoinen 13 metriä täysin laitettavissa ja olisi se kiva lopettaa birdiin kierros, joka ei ole ollut ihan helpoimmasta päästä Maijalla. Vähän jää ikävästi myöskin Hennalla. 12 metriä. Nyt on jännä nähdä, mitä Eve tekee. Kyllä varmaa peliä korjaa kohti vaan, mutta... Ai, jännäks menee nyt bogifriin.
No tosta ei onneksi ole pitkä matka, mutta ois se ollut kyllä... Ois se ollut kivempi lopettaa lintuseen tää viimeinen väylä ja todella hyvä kierros noin muuten. Mutta kyllä siitä vielä paarin saa pelastettua, eikös vaan? Uskotaan siihen, että Evesen sieltä paarin vielä ottaa. Katsotaan nyt, laittaako Maija tän. Ja kyllä, hieno, hieno lopetus. Huhhuh. Sitä kelpaa kotipizzan slow-mounakin katsoa. Täydellinen kierroksen lopetus. Joo, sinne alanurkkaan. Sieltäkin ne joskus korit mielellään poimii noi kiekot sisäänsä. Ei aina. Henna tyytyy vaan paariin kuitenkin tähän, ei riskeeraa enää viimeisellä päivällä. Joo, se on varmaan ihan fiksua, että ei kiusaa itseään yhtään enempää. Jos todella on semmoinen olo, että ei tänään, niin ei sitten. Tän olisi parempi. Kyllä sieltä, kyllä, hockey free. Kyllä vaan, kyllä vaan. Huhhuh, mikä suoritus. Vähän jäi jännitettävää tähän. No niinpä, jäi jännitettävää. No sit jäi pientä jännitettävää, sanoi Evelinkin itse siellä. On se kova, -4 ja bogey free. Ettei se mikään semmoinen super. On se maailman ykkönen kuitenkin. Jos vaan uudiskin tilastojen ja rankingien mukaan maailman ykköspelaaja, niin kyllähän sitä sopii odottaakin. Kovia suorituksia. Kyllä. Kyllä, siinä nyt näette aika puhtaalta se Evelinan rivi näyttää. 4 birdiä, siellä nekin otettu kummatkin tollain 2 erissä ja muuten sitten paaria. Sillä pidetään tiukasti 4 heiton johtoa näin ekan päivän jälkeen. Kyllä kuitenkin aina jää jännitettävää. Että kyllä me tiedetään, mikä on Hennan taidot. Pystyy ihan koska vaan pelaamaan vähintäänkin samalla tasolla kuin Evelina. Kyllä tuossa vielä jää jännitettävää 2- ja 3-rundeilla. Kyllä. Ja nyt sitten ei mitään, laita kanavatilauksia ja tykkää tästä videosta, niin oot hereillä, kun seuraavat videot ilmaantuu. Ja kohta päästään sitten kuuntelemaan vähän mietteitä, että mitä se kierros on pitänyt sisällä. Anna-Kaisa, Kuopio, omien, miten meni tämä päivä? No kyllä sitä parannettua jäi vielä aika paljon, että alun virheet meni ehkä jännityksen piikkiin, mutta lopussa olisi tuo pokijuna pitänyt katkaista. Miten tämä puijorata, onko tämä sun kotirata vai käykö sä täällä yleensä? Kotirata on, mutta tänä vuonna harvinaisen vähän ehtinyt täällä pelaamaan, mutta kyllä tämä kotiratoihin kuuluu. Tämä oli sun ensimmäinen kerta videokortissa. Miten tämä kamera edessä pelaaminen, ottiko se yhtään? No kyllä se noilla ensimmäisillä 5 väylällä, mutta kyllä se sitten alkoi tuntua jo ihan normaalille. Kyllähän se jännittävää on. Jes, millä mieli huomiseen? Mitä ajattelit parantaa? Huomenna parannetaan avauksia, ne jotka lähti kääntämään oikealle, niin koitetaan saada suoraan ja autit pois ja puttipeli vielä vähän paremmaksi. Jees. Hei, kiitos ja oikein paljon tsemppiä sinulle huomiseen. Kiitos.